reippaita retkeilijöitä, joiden tavoitteena on Lapin karun luonnon kauneuteen tutustuminen. Liiat vaatteet heitetään heti perille päästyä ja annetaan raikkaan ilman ruskettaa ja karaista koko ruumista, niin etteivät taudit pääse talvellakaan tarttumaan. Teltta pystytetään, vaikkei olla varmoja, jos sitä lainkaan tarvitaan. Kahden kilon siika! Kahden kilon siika! Vedenneidot kuivattelevat itseään, tekevät erämiehet tutustumiskierroksen lähiympäristöön. Kartassa on merkitty korkea kukkula heti leirin viereen, ja sinne tekee mieli. Tie on todella aivan pystyssä. Tartu kiinni mistä saat ja pyri aina ylöspäin, eteenpäin. Vielä viimeinen ponnistus ja olemme päässeet päämäärään. Tulipesä on tehtävä huolella, niin ettei olisi vaaraa tulen irtipääsystä ja polttoaineeksi on parasta käyttää risuja. Keittovälineet jo odottavatkin. Paistajaksi täytyy syntyä, sanoo Anatole France. Toiset alkavat jo voileivän syönnillä, mutta järkevämmät odottavat lämpimän ruoan valmistamista. Herkkuihin kuuluvat ohukaiset. Tasanjako on muodissa. Ohukainen miehen ja kuppi kahvia samoin. On vaan kysymys, millainen kuppi.